sotaa joka puolella. Naisten ja miesten välillä on sota. Sukupolvien välillä on sota. Poikia ja isiä. Äitiä ja tyttöjä. Arvojen välillä on sota. Konservatiivien ja liberaalien. Meidän pohjimmiltaan nyt on menossa hyökkäys miehenä ja naisena olemista vastaan. Mitä nää ritolla teet, että se hyökkäys ei onnistu? Ulostatko nää itteäs? Ootko nää lammas vai ootko nää mies? Vai ootko nää